Siinä on reilu litran mukana vettä. Pidin tuossa ruokataulun heti kärkeen Niilanpään tuvassa. En ottanut etukäteen ollenkaan selvää tuosta Kiilopään toiminnasta, niin sehän on vielä kuluvan viikon kiinni. En saanut sitten siinä syötyä mitään ja rupesi vähän huikomaan. En viihtinyt kuvata tuossa tuvassa, kun siinä nuori pariskunta oli kans kokkailemassa. Sama pariskunta lähti yhtä aikaa tuosta Kiilopään portilta. Joo, Suomulatvan laavulle. Reilu 4 kilometrinähän tästä sinne Suomuluotun tuvalle. Jos pieni joku proteiinipatu ottaisi tähän väliin nyt sitten. Kyllä rupesi käymään tämä matkanteko raskaaksi. Tietysti kun on matkustanut koko päivä ensin ja sitten lähtöä iltaa vasta tänne kävelemään. Ei tietysti paras energia ole. Varsinkin kun syömiset oli aika kevyet tänään. Mä oon ensimmäistä kertaa liikkeellä kumisaappailla vuosikymmeniä. No, senhän tiesi, että rakkoja tulee, mutta kyllä niitä on vissiin tullut aika monta. Molemmissa kantapäissä tuntuu, oikeassa päkiässä ja varpaan seuduilla. Vasemmassakin jotakin tuntemuksia, mutta ei niin paljon tuossa oikeassa jalassa. Kyllä mä ihan sopivat kumisaappat on, mutta kyllä sen verran liikkuu siellä saappaan sisässä, että aiheuttaa hankausta. Mulla kyllä on niinku sisäsukka ja päällyssukka. Ei taida hirveästi auttaa. Toivottavasti rakkolaastarilla se leviää. Ei nyt tuntuisi kivalta, jos joutuisi rakkojen takia niinku lyhentämään tätä aiottua reissua. Mutta huomenna sitä ollaan viisaampia sitten, että miltä ne jalat tuntuu. No niin, yöpaikka on saavuttu ja hyvin riitti saappaan varsin ylittää joki. Huolellisesti vaan asetteli jalkansa ja saavat. Hyvin meni. Lyhyeksi jäi unet kyllä tänä yönä. Ennen 4 piti nousta tuonne Huussireissulle ja reilun tunnin yritin vielä saada unen päästä kiinni, mutta ei tullut. Nälkäkin rupesi tulemaan, niin piti ruveta puuroa lämmittämään. Yksi toinen herrasmies vielä nukkui tässä tuvassa minun lisäksi. Hän lähti tuossa vajaa tunti sitten jatkamaan paluumatkaa.
4 ihmistä taitaa omissa majoitteissaan olla tuolla pihapiirissä. Tänne onkin asennettu ihan uusia rakenteita sitten viime näkemään. Oli aika hidaskulkuinen polku tuo jokivarsipolku ja sitten tämä lähestyminen tähän laavulle. Mutta ihan mielenkiintoinen oli se pieni koski siinä kalliomuodostelman vieressä. Se oli kiva yllätys, en sano ottaa, että niinkin nätti paikka löytyi. Mulla on pikkuinen déjà vu fiilis nyt tässä, että silloin 2003, kun ensimmäinen vaellus tehtiin tänne UKK-puistoon, niin tämä maisema on jotenkin tutun oloinen. En voi olla tietysti 100% varma, että kuljettiin tätä kautta. Silloinkin kyllä mentiin tuota Suomenruoktu ja Tuiskukurun kautta sinne Luirolle, mutta voi olla, että tätä kautta on kuljettu. Pitää ottaa pientä välipalaa. Näyttäisi olevan mökki tyhjä. Kyllä oli rankka tuo etappi tuolta Salonlammen kautta tänne Tuiskukurille Suomenruoktusta. Se kyllä väsytti, kun tulin tähän tuvalle. Mulla on nyt tässä lounas nenäessä nuudelia ja näkkileipää ja kahvia. Joku on kirjoittanut tuohon tupakirjaan, että on tullut muutama päivä sitten Suomenruoktulta tähän ja ottaneet päiväunet ja jatkaneet Luirolle. Ja minä jo olin ajatellut, että minä jäisin tähän yöksi, että lepäisin koko iltapäivän ja illan tässä ja jatkaisin vasta huomenna, mutta ei sitä tiedä, jos saa nukuttua, niin päiväunet, niin kahtoo sitten, että mikä on fiilis ja energia. Alun perin mulla oli suunnitelma, että nyt tänä päivänä olisin sen Luirolle asti mennyt, mutta kun ei nuo jalkapohjan nahkat kestä noissa kumisaappaissa oikein kunnolla. Aamulla muutaman kilometrin tuntui ihan hyvälle, että minä pari varpaaseen laitoin sitä rakkolaastaria. Mutta kun se rupeaa tuntumaan enenevässä määrin myös päkiöissä nyt, niin pitää miettiä. Joo, on tässä pyörinyt tässä tuvan ympäristössä. Yritin ottaa ne päiväunet, mutta semmoista pientä torketta siinä korkeintaan oli, että ei tullut levättyä hyvästi. Ja päätin sitten, että en minä jatka tänään enää Luirolle, että
lepäilen tässä ja toivottavasti saan ensi yönä nukuttua hyvin, niin sitten huomenna luirulla ja siitä sitten jos tuntuu, että jalat kestää, niin jatkan sitten Hammaskurua kohti. Mutta jos jalat alkaa olla siinä kunnossa, että ei oikein tunnu hyvältä, niin sitten pitää muuttaa suunnitelmaa ja katsois kävis vaikka nyt sen Sokostin vihdoinkin vallottamassa, kun se on vielä tekemättä. Ja tosiaan yksi on tässä noin 5,5 tuntia aikaa tappanut. Ei tämä nyt alkanut tämä vaellus niin kuin kuvittelin tähän. Olisi pitänyt vähän treenata kumisaappaassa kulkemista ennakkoa, että olisi parkkiintunut nuo jalkapohjat siihen kuntoon, että olisi kestänyt paremmin. Kävin tuossa ilman rinkkaa kävelemässä tuota jokivartta, niin ei ne silloin pahalta tunnu. Mutta kun paino tulee hartioille, niin sittenhän se rasittaa enempi. Joo, kohta puolen olen tuolla luirolla. Katon tuossa Luusuanvaaran rinteessä sääennusteita ja ennusteen mukaan tämän päivän piti olla poutainen päivä. Mutta kyllä tuossa ampupään kyljessäni tuli aika mukavat sadekuurat päälle. Ei kovin tarkkoja on nuo sääennusteet lyhyelläkään tähtäimellä. Ja koko viikko näyttää olevan epävakaasta. Tällä hetkellä näyttää, että keskiviikko olisi aurinkoinen päivä, mutta saa nähdä. No niin, pidin tässä Hiltonissa tuon lounas- ja lepotauon 2,5 tuntia suurin piirtein. Taukoilin tässä ja nyt jatkan Hammaskurua kohti. Tuossa tänne tullessa rupesi jo päätä juilimaan vähän, niin piti ottaa särkylääkettä. Toivottavasti se kohta rupeaa vaikuttamaan, niin vähän mielialakin kohoaa sitten, että on ollut vähän semmoinen raskas fiilis taas tänään lähteä liikenteeseen, mutta ilma kirkastuu, niin jospa se mielikin kirkastuu.
Joo, pitää tunnustaa, että meinasin lähteä taas seuraamaan ihan väärää polkua. Tuossa kulkee Mönkiä ura tuo vaaran toiselle puolelle. Ja tuossa hetken kun pötköttelin maassa ja ihastelin näitä Sokosti ja Hietapään rinteitä, niin siitä kun lähdin jatkamaan matkaa, niin hetken kuluttua mulle tuli sitten semmonen muistikuva, että ei ollut viime syksynä tämän näköinen tämä maisema. Piti sitten tarkistaa ihan GPS:llä, että missä sitä on. Olisi joku 150 metriä mennyt tästä aiotusta polusta sivuun. Täällä risteilen polkuja vähän turhankin paljon. Sitä Mönkiä uraa ei sitä tuohon karttaselaimen sovelluksen karttaa ole merkitty. Mutta hyvä, että kuitenkin tuli semmonen aavistus, että ei olla nyt oikealla polulla. Ei tullut korkeintaan 200 metriä lisää matkaa tälle vaellukselle tuon takia, että ei sinällään iso vahinko. Tosiaan nämä näkyy tältä polun varresta niin kivasti, nämä tunturimaisemat, että ne olisi jäänyt sillä Mönkiä uralla piiloon. No nyt ihan tarkoituksella polun sivuun vähän tähän katselemaan, että näkyisikö täältä maisemat paremmin, mutta kyllähän tuo luiro näkyy vähän paremmin, mutta ei nämä tunturit nyt sillä tavalla yhtä sen paremmin näyttää sitä, että polku kulkee tuolla 200 metrin päässä. Tämmöisen rakkakiviharjanteen päälle tulin. Otan tässä pientä välipalaa, lämmin kuppia näkkäri. Ja sitten ehkä kupponen kahvia. Ei mulla vielä nälkä ollut, mutta tästä on joku 2,5 tuntia ainakin matkaa vielä sen Hammaskurulle, niin varmasti nälkä tulisi siihen mennessä, niin tämmönen välipala tässä, että jaksaa sitten tämän lopputaipaleen tältä päivältä. Ikävä yllätys tuli tässä primuskeittimessä nyt, että se pietsosytytyssysteemin sytytyslanka, niin se on näköjään hävinnyt siitä. Sillä niilantuvallahan minä keittelin nuudeliannoksen ja silloin se pelasi ihan hyvin. Nyt yritin antaa kipinää, niin ei tapahtunut mitään. Katoin sitten sitä pietsolankaa, niin eihän sitä lankaa näkynyt siinä ollenkaan. Tulitikulla pitää nyt sytyttää tuo kaasu sitten. Eli jatkossa pitää olla sitten tuuleton paikka, että saa sen hyvin syttymään. Ikävä yllätys. Vajaa 2 vuotta sitten minä sen ostin, että jos on vaan takuvoimassa, niin sinnehän minä lähden urputtamaan. Tämä on kyllä hieno paikka, tämä Kärppäpäitten tulipaikka. Hietapää näkyy siinä ja Kärppäpäät myös. Ja kiva nätti lampi ja kynttiläkuusikko tuolla taustalla. Tosi nätti paikka.
Tämä on kyllä ollut kiva maastoa. Tämä polku kävellä sieltä Kärppään tulipaikalta lähti. Metsätyyppi on vaihdellut. On ollut kynttiläkuusikko, kuusimetsä, sekametsä. Sitten on ollut paljon semmoistakin, tai ei paljon vaan jonkun verran sitä tunturikoivua. Se mikä täällä on minusta oikein kiva, että täällä on semmoinen erämainen tunnelma. Tää polku ei ole läheskään niin kulunut kuin tuolla suosituilla reiteillä. Tätä on sille myös mukavampi kulkea, kun ei tarvii niin paljon väistellä kiviä ja juuria. Muutenhan tuolta Luireudelta lähtiessä niin tälle alkukesästä niin paljon semmosia kosteita paikkoja, että jos tänne vaelluskengillä olisi lähtenyt, niin kyllä olisi saanut osittain kävellä märissä kengissä. En usko, että ihan joka paikka olisi pystynyt väistelemään. Muutenkin on hyvä fiilis nyt, kun se päänsärky väistyi melko pian sen Luirolta lähdön jälkeen. Sen verran lämmintä on ollut, vettä on saanut juoda todella runsaasti. Vaikka ei mikään hellekeli ole. Että mitä se lupaa tälle iltapäivälle 18 astetta. Onneksi sen välillä on semmoista pientä tuulen virettä, että se myös helpottaa tätä kulkemista täällä. Luiron jälkeen en ole nähnyt vielä riekkoja. Niitä suomonroktuja Luiron välillä näin joitakin. Nehän olivat vielä talviasussa. Tänä aamuna näissä Tuisukurulla niin yhden jäniksen, joka kans oli enimmäkseen valkoinen. Mukava on kulkea täällä.
Nonni. Tulin tähän Hammaskurun autiotuvalle 7:15 ja tässä oli yksi meloja tekemässä päiväresken koiransa kanssa. Niin ei tullut sitten filmauksia tehtyä sinne tullessa tänne. Mutta tässäpä onkin mennyt tämä näissä ilta-askareissa, ruokahommissa ja peseytymishommissa. Ja ei tässä nyt mikään mahdottoman rasittunut olo nyt ole. Vaikka päivälle tuli piittuutta melkein 12 tuntia. Olihan siinä tietysti se lepohetki siellä luirolla. Mutta askelmittari näytti yli 33 000 askelta. Oli meikäläisen uusi ennätys. Niin kauan kuin askeleita on tullut mitattu. Joo, pitää ruveta tässä nukkumaan ja nukkua niin pitkä kuin nukuttaa ja valmistautua sitten seuraavalle taipaleelle. Joo. Läksin 4. päivän liikenteeseen vasta noin 9:15. Nukuin yöllä 2 yöunet. Yöllä piti nousta käymään pihalla ja asetuin pitkälle, niin maha rupesi kurnimaan siihen malliin, että piti tehdä jo siinä varhainen aamiainen vähän puuroa. Tutkiskelin sen jälkeen aikani karttaa ja rupesin uudelleen pitkälle ja sain nukuttua vielä noin 3 tuntia. Että ihan kelvolliset yöunet. Ihan vähän märkä maasto. Joo, Tahkon tuvalle on suuntaamassa. Katon tuossa vaaran päälle noustuani säätiedotteitani. Tälle päivälle on tulossa vaihtelevasti sadeita, jopa jossain vaiheessa runsaastikin. Mutta seuraavat pari päivää pitäisi olla hyvää keliä. Jos se toteutuu, niin huomenna voisi käydä nousemassa tunturille. Joo. Lämmin on. Hammaskurun tuvan mittari näytti 18 astetta. Täällä on enimmäkseen pilvistä, mutta hetkittäin on aurinko tullut esiin. Lämmin on. Ripeksi on vähän vettäkin tuossa, niin laitoin takin päälle, mutta pitää ne riisua pois. Juu. Ei muuta kuin rauhallista kävelyä. Vuomapää.
Joo, pääsin tähän Hopeaojan varteen. Pikku huili- ja välipalatauko tässä. Voi. Olen tässä varmaan tunnin verran etsinyt ylityspaikkaa tästä Bongovajoesta, mutta on siinä niin kova virtaus, että en minä lähde riskeeraamaan. Eli nyt tuli suunnitelmaan muutos. En mene Tahvontuvalle, vaan taidan lähteä sinne Bongovan kammille nyt talustamaan. Jatketaan sitten sieltä kohti kotia. Harmittaa. Komea joki se on. Tuommoinen koskimainen.
No niin. Nyt on rankan päivän jälkeen leirirutiinit saatu valmiiksi ja kohta voi ruveta nukkumaan. Kyllä oli rankka tuo reitti sieltä Siulantuvalta tänne Vongoavan kammille. Siellä joen varressa on semmoista varvikkoa ja katajikkoa. Ja sitten siellä ylempänä on myös aika tiukasti tunturikoivua, että viidakkoveitselle olisi ollut välillä käyttöä. Kyllä mulla hyvästi energiaa riitti tuossa, mutta rasittunut olo oli kuitenkin sille niin kuin henkisesti, koska suunnitelmat ei toteutunut sillä tavalla kuin oli ajatellut. Mutta tässä on se hyvä puoli, että mulla on nyt 1 päivä enempi aikaa tuohon paluuseen, eli tulevat päivämatkat voi olla paljon maltillisempia kuin tähän saakka. Että hyvää keliäkin pitäisi olla lähipäiville tiedossa, että meinasin, että voisi jos Latunturillakin käydä katselemassa maisemia, jos on kirkas keli. Mutta jatketaan huomenna. Joo, kello on melkein 8:30, kun pääsin tuosta taas liikkeelle. Tuli vähän hitaammin nyt tehtyä. No, aamulla kun piti kuivatella vähän varusteita, oli sen verran aamukastetta ja eilen illalla en päässyt kuivattelemaan noita housujakin, niin näitäkin annoin tuossa narulla roikkua pari tuntia. Joo. Nyt vaan tästä mäkeä ylös. Aion suunnata Hammaskurua kohti. Tästä on Linnuntietä joku 10 kilometriä. Mutta korkeuseron takia niin omasta hitaampi reitti. Kyllä on hiljasta. Välillä pieni tuulenvire humisee korvissa, mutta ei muuta. Tuonne meinasin kiivetä. Siulapää.
Kaunista on. No niin, on tässä hyvän tovi ihastellut näitä maisemia tätä Siulapäältä ja lähden nyt sitten tuonne Vuomapäälle katsomaan, että miltä siellä maailma näyttää. Totesin just, että tuolla näkyy Pirun portti. Aikaisemmin kiinnitti huomiota vaan noihin lumilaikkuihin ja tähän pitkään tunturijonoon. On hienoa. On se niin kiva värinen nyt tuo maisema, kun siinä on tuoretta lehtivihreä. Joo, tuosta pääsen Kurun toiselle puolelle. Tuonne tunturirinteeseen siksakkia tekemään. Ja saan raikasta vettä. Minun pullovesi on jo ihan lämmintä. Pidin tässä rakkakivirinteessä pienen istumatauon ja söin yhden proteiinipatukan. Ihastelin näitä ihania maisemia. Totesin, että Sokostin mastokin näkyy jo tänne, että ei ole sekään kovin etäällä, koska pystyy erottamaan sen maston. Joo, tuossa on Vuomapään laki, kohta siellä.
No niin, nyt on käyty Vuomapää-huipulla myös ja suunnistan kohti Hammaskurun autiotupaa. Lähden laskeutumaan tuonne länteenpäin. Ja kiva oli käydä nyt muutamalla tunturihuipulla tälläkin reissulla. Siellä Vongoivalla olisi halunnut käydä, mutta kyllä tää palkitsee ihan samalla tavalla. Että hyvä reissu. Jalkojen lepuutus ja tuuletustauko. Tervehdys. Vaelluksen 6. päivä. Ja patikointi alkoi 9:15 tuosta tuvalta. Lämpötila oli tuvan mittarin mukaan 21 astetta. Ja säätietojen mukaan tästä päivästä tuleekin vaelluksen kuumin päivä. Iltapäivälle oli vissiin luvattu 22, mutta jos tähän aikaan päivästä oli tuon verran, niin luultavasti iltapäivällä on enemmän kuin 22. Täällä onneksi vähän tuulee. Ei ole ehkä niin tukalaa sitten. Joo. Riittävät unet sain. Hyvä fiilis. Eilinen päivä oli niin komea, että se varmaan selkeästi vaikutti tähän yleisfiilikseen. Olen nyt tässä matkalla Luirajärvelle. Todennäköisesti jään tällä kertaa siihen yöksi, enkä jatka enää Tuiskukurulle. Huomiselle on nimittäin tämänhetkisten tietojen mukaan luvassa sadepäivä. Voisi sitten kävellä sen lyhyen etapin siihen Tuiskukurulle huomisen aikana. Tämmöisillä mietteillä alkoi tämä päivä. Tuli tähän jokiuomaan, niin rupesin ylittämään tuota jokea, niin tuli niin kova tuulipuuska, että hattu lensi jokeen. No, se oli vaan hyvä. Nyt on pää vähän viileempi. Kärppäpään tulipaikalle tulin tuossa puolisen tuntia sitten ja huilasin sinne hetken ja pistin ruuan muhimaan. Se odottaa tuolla minua. Syön kohta ja keitän vielä kahvit ja
jatkan sen jälkeen matkaa. Ihan kunnon pausin pidän nyt tässä, että mitä joku tunti 40 minuuttia kesti tulla Hammaskurun tuvalta tähän. Sen verran on rinkka keventynyt, ettei tarvinnut laskea kertaakaan maahan tuon noin 5 kilometrin matkan aikana. Pidin toki juomataukoja välillä, mutta en viihtynyt riisua rinkkaa. Edelleen hieno paikka. Melkein tekisi mieli uimaan. Melkein. Kyllä minä jonakin päivänä tuollakin haluaisin käydä. En jaksa tällä reissulla. Saako tässä 2,5 kilometriä suurin piirtein luureella. No niin, saavuin juuri tänne Luiro Hiltonille. Reilun tunnin kuluttua olisi kuulemma miesten vuoro saunassa. Että pitää yrittää sitä ennen syödä jotakin. Niin ei tarvitse tyhjällä vatsalla sitten siellä. Voi nauttia rauhassa. Joo. 6 tuntia meni tulla tuolta Hammaskurusta tänne. Hyvä homma.
Mukavasti on loppupäivä mennyt tässä Luirajärvellä. Pääsi saunaan. Oli mukava peseytyä 6 vuorokauden tauon jälkeen. Heittää talviturkki Luirajärveen. Mukavasti ollut juttuseuraakin tässä illan aikana. Minä olen aikaisemmin karsastanut vähän tätä Luirajärveä, kun tämä on ollut semmoinen leirikeskusmeininki täällä, mutta nyt kun tämä sesonki ei ole vielä kiivaana, niin täällä on ollut mukava rauhallista. Iltarutiinit on hoidettu, niin kohta pääsee nukkumaan. Jatketaan patikointia huomenna kohti Tuiskukurua. Ei oo kylmää. Viime yö oli aika tavanomainen, niin kuin täällä leiriolosuhteissa tuntuu olevan, ja totutut aamurutiinit sillä poikkeuksella, että siinä tuvassa nukkuu minun lisäksi kaksi muuta nuori mies ja suurin piirtein sama ikäinen mies kuin minä. Että ei kovin kummosta raportoitavaa. Tuossa just läksin tuosta Lousuan vaaralta laskeutumaan, katsoin säätiedot. Taas oli muuttunut ennuste. Huomisen piti olla poutaneen päivä, mutta tämänhetkisen tiedon mukaan ei ole. Mutta se mitä täällä on oppinut noista säätiedotteista, niin ne tahtoo vähän vaihdella sen mukaan, että katsoako ne säätiedot aamupäivällä vai iltapäivällä. Että tänäkin piti jo tähän aikaan sadeella, mutta ei sateele. Yöllä oli pikkusen ripsinyt. Maa oli aamulla vähän kostea, mutta ennätti kuivua tuossa aamuaikana. Joo.
Joo. Vaellusta on kestänyt 7 päivää ja matkaa kertyy noin 100 kilometriä. Vielä noin 30 kilometriä jäljellä. Meinaa huomenna patikoida tuonne Rautulammille Kotakönkään kautta ja sitten sunnuntaina sitä kiilo päälle. Syön siinä lounaan jos ehdin ja hyppään 2 bussiin. Tänään oli lyhyt pätkä. Joo, se on monen kertaan kuljettu pätkä tuolta Luirijärveltä Tuiskukurun tuvalle, että enpä viittinyt hirveästi sen kuvailla, kun päiväkin oli niin harmaa. Toivottavasti huomenna sää vähän kirkastuu. Iltapäivällä pitäisi olla poutaa. Olisi kiva, jos saisi vielä muutaman kivan otoksen tähän reissun loppuun. Joo, odottelen tässä vielä hetken, että uni alkaa painaa silmää ennen kuin rupean pitkälle. Niin huomenna jatketaan. Terve! Vaelluksen 8. päivää on jo patikoitu semmoiset 9 kilometriä. Olin tuossa lounaalla laavulla, Kotakönkään laavulla. Siinä oli muutakin porukkaa, niin en nyt antanut raporttia siinä. Joo. Taustalta ehkä kuuluu könkään kohina. Lähestyn sitä siltaa. Pitää vähän katsoa ympärille, että mistä täällä kannattaa kulkea. Nämä tallatut polut antaa siihen hyvää vinkkiä. Oli kiva nähdä tää paikka. Komea koski on. Ei ole Rautalammin autiotupa enää kaukana. Tänä päivänä on tullut tällä polulla kuvattu aika vähän, kun varsinkin aamupäivällä niin se sateeli
melko yhtenäisesti, että ei siinä pitkiä taukoja ollut. Ja onneksi siinä oli siinä kotakönkällä sen verran sitä sadetaukkoa, että sai rauhassa kuvata sitä koskea. Täytyy semmoinen raportti vielä antaa, että kyllä ne hyttyset alkaa pikkuhiljaa kuoriutua massoittain. Alkumatkastahan niitä oli vähän. Ensimmäinen paikka, missä niitä oli vähän enempi, niin oli se Vongovajoki kanjoni. Sitten seuraavan päivässä tunturissa eihän niitä juuri ollut, eikä Hammaskurun tuvallakaan tullessa ollut kuin joitakin. Mutta Tuisukurun tuvalla niin niitä oli taas ihan kohtalaisesti. Ei ärsytykseen asti, mutta kuitenkin. Ja tänään on ollut tilanne suurin piirtein sama, että nyt on siis 8. päivä kesäkuuta. Viikon päästä niitä on varmaan runsaasti. No niin, reissu alkaa olla kohta päätöksessä. Täällä on mukava sumupilvi, mutta pää ei ole pilvissä eikä ihan sumussa, että tyytyväinen on tähän reissuun. Ja vaikka muutoksia tuli, niin tosi hyvä reissu. Kiva päästä kotiin ja kesän mittaan fiilistellä tätä reissua. Varmaan ajan myötä niin
tulee taas ikävä tänne, että varmaankin ensi vuonna pitää taas tulla uudelleen. Saa nähdä. Joo, pieni istumatauko tässä Niilanpään tuvalla. Ja sitten enää tuo loppurutistus tuossa, niin pääsee Kiilopäälle syömään. Ja odottelemaan bussikyytiä kohti Rovaniemeä. No niin, nyt on lounas nautittu Kiilopään ravintelissa ja odottelen tässä bussia, että pääsen kotimatkalle ensi yöksi Rovaniemelle ja huomenna junalla kohti Kuopiota. Kiitos kun katsoit videoa ja eiköhän näitä tule vielä ainakin yksi lisää.